Miksei etukamera? Okei, joo, okei. Menkööt näin? Menkööt näin, hyvä. Noniin. Ootapa. Tää on sulle. Joo, kiitti päivää ihmiset. Tää oli Joo, vähän tää on nyt niinku Harrin ja Mikon vlogi. Harrin Mikon hömpsä-vlogi. Eli nyt ideana on, että me avataan nyt 25 CSGO-aselaatikkoa. Ei vaan 25 Sori, eurolla. anteeksi, taas mokasin. 10 laatikkoa vai mitä? Jos me saadaan puukko, otetaan Spooky-Scary-Skeletons. Ei, me saatetaan joka tapauksessa. Joo. Noniin, Mikka se tosiaan kuvaamaan. Siis tää läppäri pyörittää CS 50 FPS:llä. Vittu 50 FPS. Ja mun nätti pöytäkone pyörittää niinku 20 fps. Joo, se on tosi kaunis. It's too beautiful. Muuten, oltiin äsken näkemättömässä yössä. Se on jumallinen tapahtuma. Mikka voi kertoa sitä lisää. Tanssittiin. Just niin, tanssittiin. Bailattiin ja Sami oli irti. Sami on irti. Sami on irti. Totta kai. Sami on irti. Vittu, että oli hauska. Oli muuten helvetin hauska. Se kun oli niin vitun kova menoa nyt juuri nyt tällä hetkellä raavipalleja, niin Toimii. Tämä toimii. Hei, oota, sitä vois tässä. Joo. Joo. Nyt on jukes muuten. Nyt on muuten hyvä. Niin. Ja nyt on niinku oikein live-kamera, kun avataan CS:GO-aselaatikko. Jep. FPS on huimat 50. Nostetaan vähän. Noniin. 100 FPS, mitä vittua? Se on tossa vittu menossa. Tuli ennen bailaa. 114 faps per second. Onko nyt volumit päällä? Sori, tää on mun moka. Ei se mitään antaa olla. Okei, menkö näin. Tää on vähän karsea laatu, mä myönnän. Mä otan lasit pois päätteen heijasta. Mä näen kyllä jotain ilman lasia, se on Hyvä. Ei elämä pelaamaan. Eikö voi vittu, mikäpä tavaraluettu. Mä oon S4 itse asiassa, S-Elite. Huppia Elite. Eli 75 voittoa. kuin myös. Kyllä, S-Elite. Täällä olisi nälkeisesti armeijakierto, niin kävi. Vettäsin juuri äsken sai voitosta. Ai että. Niin näytä se mitä sä voitit. Mä voitin tämän. Mutta tuo P250 on hyvä. Okei, nyt ostetaan Chroma Case. Ostetaan. Ei se avaat sen. Avaa. Noin, katsotaan. 2 kappaletta. Mitä? Miten nuo on noin kalliita? Mä en ymmärrä, ne on ihan helvetin kalliita. Valtuuta. 2,30. Tehdään tässä vaan näin kallista. Mitä vittu? No. Mitä vittua? Vittu. Ei vielä avata. Ostetaan vielä koko rahan edestä. Hei, Tässä muuta. 2 kromaa. Joo. Breakoutteja on 4, 5 vai 2 fiinistä. Fiinikset ainakin. Joo, Phoenix. Osta nyt 2 Phoenix. Ei pidä juoda kaikkea kokista heti. Ei. Sitä ei nimittäin oo paljon. Koitimme hankkia tänne jotain muuta kuin Kokista. kokista. Se ei oikein nyt nappi. Redline kyllä olisi. Olis. Sitten meillä on kaksi nyt enää, pitää vielä pari breakoutteja. Mä inhoan metsämiestä, ei metsämiestä. Huntsmani. Huntsman knife. Joo, avataan, otetaan 5 breakouttia. Helvetisti breakout. Riittääkö sulla varat siihen? Jos ei varat riitä. Oi, kyllä riittää. Saat vielä helposti. yhden se. Saa vielä yhden metsämiehen. Oho! Nyt avataan ihan kunnolla lootia, pojat. Kyllä. No niinku loota-avaus spesiaalinen. Meidän YouTube-kanavalla. Sitten minun YouTube-kanavalla. Onks meillä YouTube-kanava? Meillähän. Vois olla. Ei vittu, onko YouTube-kanava? Osta avain. Loput säästetään. Voi ostaa joku pikkupeli sille. Ei sä voit ostaa joku hieno skini siitä. Niin voi. Noniin, nyt lähtee. Huntsman. Se on paski. Ensimmäisenä. En paski. No niin, mitä tulee? Lagaa. Huntsman ei ansaitse Oh! Ei! Star Trek. Tuo on hyvä. PP Bison ja Star Trek. Ei juma. Jäi 2 PP Bison nyt väliä todella Star Trek. Saatiin Tech 9 Isakki. Ja vielä Vittu mikä kuntoinen. Alkaa helvetin hyvin. Miksi mä oon käyttänyt rahaa näihin? Oh god no. Eikö se Breakout ole halvempi, vähemmän arvokkaampi kuin Phoenix? En tiedä, mutta on. TV-jutut. Spooky, Scary, Skeletons.
Tää laittaa musaa. Joo. Aivan totta. Deutsche Bank. Meillä on kyllä niinku kohillaan nää saatana Niin joo, ihan kohdilla. puhelimesta musiikkia. Tää on niin laatu. No niin, ota. Ei, mikä biisi? Laita Scatman. No niin. Ei vielä. Mella. Ollut täällä vielä pari breakouttia ollut pikkasen. Ei vitusta. Ootas. Mozart. Mozart. Nyt on jotain Mozart. Rap. Ei jumala, laita pelkkää Mozart. Ihan klassista. Tämä on hyvä. Okei, nyt lähtee. Pojat. Keskustelu Keskustelu suomalaisten grillaushimosta on saatu päätökseen. Valvomo on julistanut Suomeen grillaus. Okei, nyt avataan Phoenixi. Avaa säiliö. Vähän kovaa, vähän. Mikä tulee? Mozart-räppiä. Mac 9 päivävartija. Heaven's God. Heaven's God. Woo! Nice. FPS 12. FPS 30. Se avataan vähän tämmöstä. Breakout. Vittu. Avaa nyt. Helvetti, mitä tää lagaa? Aha, tämä oli syy. No niin, sieltä avaan. Nyt tää tulee. Aavikkoisku! Negev. Oikein nätti. Vielä kunto ihan ihan paska. Nice. Katsotaan pelkkää sinistä mä itkeen. Phoenix. Mä rakastan Phoenix. Phoenix on kyllä hyvin. Siellä on paljon kaikkea hienoa. Star Trek meni ohi. Menetään uskoni maapalloon. Menetään uskoni myöskin Gabeniin. Noniin, jos Jumala on olemassa, hän omistaa tämän laatikon meille. Gaben and God, please give us something. Give us something. Oh, ei! Eikä! Kuin lähellä Oi kävi vittu! Dessu. Dessu salalit. Tu sentin päästä menee saatana. Tuh. Oi, meillä ihan paskakuntoinen labyrintti. Kato tätä kuntoa, vittu. Field tested. Mieti 5 avaita. Tämä vielä tästä edellä. vielä. 5 avaita, meillä tulee jotain hyvää, ihan pakko tulla. Ota Mozarttu. Nyt ei tuu kyllä mitään, kun ei oo musiikki. Joo, Mozartti. Nekö vaan vaikka. Oota, ei vielä mitään. Mikä enää 4 loutaa? Ei, perus suomalaista. John Sibelius, Finlandia. Vittu 5 DVK. Miksi mun käyttänyt rahani tähän? Miksi? Paskoin kunto ikinä. Varmaan vittu Battle Scar. Sisään ajettu. Well worn. Keskimmäinen. Joo, nyt. Näetkö mikä meni ohi? Toinen hyvä meni ohi. 4 labyrinttiä vittu. Ei enää 52 sekuntia voi kuvaa. Voi vittu. Nyt avataan nopeasti. Chroma case. Se viimeiset. Vähän rapitaan munia. No! Mitä? Muertos! Ihan vitun lähellä. Ei. Vika. Pelkkää sinistä tullut. Viimeinen. 10 laatikkoa. 25 € käytetty. Vittu. Ei jumala. Naga! Desertiga Naga! Yes! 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 Fuck yeah! Yes! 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 Desertiga Naga! Yes! Yes! Se on hieno. Batlescarre Desertiga Naga! Oh! Fuck yeah! America! Oot High sä- five oot- Mikko, high five! Oot sä varmaan Tää oli kuullut- Höntsävlogi, moikka. Moi.